huomenta taas lähdettiin reissuun. Tuota niin, laitetaan tästä ensin Kannukseen, Sieviin, Kärsämäelle, Pyhännälle ja sitten siitä Alassalmen lossia kohti ja mennään tuonne Oulujärvelle Manamansaloon ensimmäiseksi yöksi. Tästä on pari sataa kilometriä meiltä Kokkolasta sinne. Muuten väli on tuttu, mutta Oulujärvellä ei ole tullut käytyä varmaan 30 vuoteen. Käydäänpä nyt siellä. On enemmän liikuttu tuolla Kukkohella Paljanka alueella, mutta nyt mennään sitä Oulujärven läpi. Ja tuota niin, keli on sopiva, nyt ei ole enää mitään superhelteitä ja vähän viiliäkin aamu, se 16 astetta näyttää auton mittari lämmintä nyt. Tästä me pikkuhiljaa ajellaan, kello on 20:20, että ollaan puolen päivän jälkeen varmaan siellä lossilla. Suomessa ei tää kovin monta lossia enää olla, että sikäli on mielenkiintoinen pitkästä aikaa mennä. Päästään näköjään aika nopeasti. Se on tulossa tänne. Manamansalon leirintäalueella ja rouva pukeutuu erittäin sporttisesti, eli lähdetään kävelylenkille. 16 astetta on lämmintä. Sää jähtyy yllättävän paljon. Jonkun verran täällä on porukkaa, mutta ei mitään ruuhkaa. Tuolla on ranta tuolla. Tosi valtava tuuli. Oliko kylmää vettä? Siinä on illalla, voi käydä pulahtamassa. Tilaussaunoja on täällä kaksi ja ne ei ole tässä Oulujärven rannalla, vaan on tämmönen harjun toisella reunalla, tämmösen lammen rannalla. Täällä on tuulisella kelilläkin varmaan ihan miellyttävä uintimahdollisuus. Mun mielestä siinä oli uimarantaakin merkattu tällekin puolelle. No nyt täällä Syväjärven kävelyreittiä lähdettiin kävelemään tästä alusta ja varsin hyvää kävelymaasta, pehmeää. Tää on ollut kuin 2,5 kilometriä sivu. Semma. Tuolla oikealla, eikö vasemmalla oli näyttävä pahka, mutta lumpeita kukki. Ei ole mitään ulpukkaa, vaan oikein lumpeukki. Thank you.
Onhan tää kaunis maisema, en tiedä mikä lampi tää on. Tämä on, mutta monennäköistä reittiä. Siinä on selvitetty, että miten tää Manamansalon jäätikkölahti ja suisto on syntynyt. Eli jäätikön reuna on ollut tässä 10 1700 vuotta sitten. Semmonen historia. Sitten on näitä delta-maastomuotoja. No niin, nyt on lenkki tehty ja vähän me nähtiin muutama sivuhaara tuossa, niin tuli semmonen ehkä 9 kilometriä näytti tuossa. Ihan sopivasti. Tää ei oo mikään vaikea kulku, sitä ihan hyvää maastoa. Semmonen, tuossa leirintäalueelle tullaan takaisin. Täällä on paikkoja vapaana, tuossa on meidän paikka. Takanakin näkyy olevan paikka. Aamupäivällä lähdettiin sieltä Manamansalosta ajeleen ja meidän piti mennä, ajateltiin, että mennään Sotkamoon ja tuolta Suomussalmen kautta, mutta taisi niin lakkahammasta pahoittaa, että ajettiinkin Puolangalle ja käytiin ruokakaupassa ja sitten tässä Puolangalta lähdettiin ajaa Pudasjärvelle päin ja kerran jo pysähdettiin tuossa välillä ja semmoinen joku reilu 3 kiloa poimittiin lakkoja siitä. Ensi hätiin tunnin verran oltiin pysäyksessä ja evästettiin siinä sitten. Ja nyt ajellaan Pudasjärkeä kohti ja tästä on joku semmoinen 60 tuonne syötekämpingille. Että ei ole tullut käytyä isolla syötteellä ikään, niin meillä on ikävä siellä. Katsotaan, että minkälainen se on kesällä. Ja kyllä se sen verran tuo lakahimo iski, että kyllä me siitä syötteeltä ajellaan kohti Ranuaa. Ranuan seutua ja käydään siellä vähän pohjimmassa. Kai sitä nyt ämpärilliselle löytää tämmönen tavallinen tallaajakin, kun tänään löysin jo muutaman kilon, niin eihän tässä ole enää paljon tavoitettakaan jäljellä. Kovissa innoissa on lakat, että meillä Kokkolassa oli torilla tänä aamuna 26 euroa kiloa ja ranualaiset poimijat myi semmoiseen 15 euroa kiloa. Niin tuosta 20 välillä, että on ne vielä ero tuonne meidän levyysasteen. Mutta tässä samalla kun ajellaan, niin täällä päin niin käydään nyt kokeilemassa, että löytyykö sitä lakkaa. Kovasti on myrsky tuo ja on se tien varressa. Mutta tästä ei kai siinä jotain hiljauksena sinne syötekämpiin. Syötteen kylässä pyöräillä. Tässä on pyöräteitten vieressä tämmösiä pieniä metsäisiä suolentia, yllellä on marjoja pussissa ja mulla on tässä, kerätään suoraan näihin pussiin. Siinä jo kilo varmaan rupii yllä, noin 0,5 kiloa ainakin. Iltakävelillä tosiaan ne ekat pussit kerättiin täyteen, meillä on tuolla pussi. Kyllä tässä valikoin noita kypsempiä, niin tässä ihan hyvästi on tämmöstä isoa oranssipunasta lakkaa. Jatkuu eteenpäin. Täällä on vähän muitakin ihmisiä. Uusi paikka. Tässähän on ihan... Ollaan tässä Ranuajärven reirintäalueella yötä. Ihan kaunis paikka, mutta leirintäalue, tilat on siistit, mutta vaunupaikat ja autopaikat tosi epätasaisia tuossa tuolla maalla. Mutta jos tulee ajoissa ja löytää suoran paikan, niin ihan ok. Tuolla on igluja, missä voi olla yötä. Vastaanottorakennus siinä oli. Joku kahvila, mutta ruokaa ei saanut sitten, mutta kuin paniini. Tässä tosiaan on
asuntoautoille ja vaunuille paikkoja. Aika pieni alue. Ja... Mutta muutamia sähköpaikkoja on muuallakin. Tuolla on vastaanotto ja siinä on joku pieni WC-tila ja sitten on tommonen grillipaikka, missä on kaasugrilli ja ruokailutilat sisällä. Sitten täällä on järvi, näkyy tosiaan tässä alhaalla Ranuejärvi. Ja täällä oli näitä ikluja vuokrattavana. Tässä oli kahden hengen ikluja ja perheikluja ja nyt ei ollut kun oliko 170 yö tämmöisessä, mutta sitten sesonkina näille, eli talvella, niin se perheiklu oli 770 yö ja 550 oli tuo kahden hengen versio. Että, niin se on saunat ja sitten tosiaan kaikista näkymä järvelle joko rajoitettu tai täysnäkymä. Vaikuttaa tietysti vähän hintaa. Tässä on sitten asuntoautoille tai vaunulle paikkoja ja myöskin telttapaikkoja, että jos ei tarvi sähköä, niin tämmönen kenttä. Asiallisesti nurmikot leikattu tässäkin, ei mitään moittimista. Ja nämä oli tosiaan sorakentänä nämä autot. Kohti vastaanottoa täältä kävelen. Tässä on tuo sisäänkäyntiä respa. Ranta on komia ja lapsiystävällinenkin, että siinä on hyvät uimapaikat, jos keli sattuu olemaan lämpimä. Tämmönen tulistelupaikka. No niin, nyt on lakkareis vaikka loppusuoralla, että viime vuonna oltiin tosiaan Ranuanjärven leirintäalueella ja sitten vielä 2,5 litran sankoa poimittiin tulleissa Ranua Pudasjärven välillä. Kolmella suolla kun pysähtiin kattoon. Aika monessa paikka oli jo ylikypsiä. Ollaan marjat kyytissä, niin ollaan kotia tulossa, eli 3 yötä meni reissulle. Ja täytyy kotona punnita paljon, kun meillä on marja. Tässä olisi kyllä nyt jos tähän eteen, niin hiekkaserkille kääntyy Kalajoilla. Ja tuossa on Tapion tuvan leirintäalue ja sitten on tuo Särkkien kämpin alue lähempänä rantaa. Ja meillä olisi kavereita tuolla leiriytyneenä, mutta mennään nyt viemään Marjan pakkaseen, että kun ei joku toinen kerta lähellä. Siinä on Tapion tuva ja tuossa on tosiaan Karavan kustannus lämmikössä. Kalajoilla on vissiin tosi paljon väkeä, että näkö se ei pystytty paikkoja varmaan. Epätasaisia paikkoja. Syötteellä oli sorakenttä, mutta ihan loistavat huoltotilat ja saunat. Arvoi on niin loistavia saunat. Nyt tullaan tähän Kalajoen liittymään ja päästetään Suomeen sinun saapeeseen hiekkaselkeet. Ostoskeskus loistoon ja tuetaan.